Minkälainen oli asfalttikunkku 2017? Haastava keliolosuhteeltaan ainakin. Oli auringonpaistetta ja vesisädettä ja lumisädettä eräntöstä. Että varmaan kaikkea mahtui viikonloppuun mukaan. Ja tietenkin sunnuntaiksi luvattu voimakas lumisadealue, niin se teki niinku haastavuuden siihen, että varmaan parikymmentä kertaa tuli käteltua niitä säätiedotuksia ennen kuin lopullisesti sitten ilmoittauduttiin kilpailuun. Aika moni jätti sitä ajamattakin, että nimenomaan se lumisateen pelossa. No pahimpia vastuksia on tietysti monta, mutta A-finaalissa varmaan Rytkösen Juha oli se puolustavana mestarina, niin mikä pelotti eniten. Olihan siinä Vimani Jonia ja Veli-Pekka Rajalla ja muita. Kyllä siellä paljon vastuksia ja moni tippui sitten jo paljon aikaisemmin pois. Kaikki ei mahtunut sinne A-finaaliin. Noin kovia vastustajia, niin mikä oli se sun vahvuus siellä? Miksi sä voitit nyt asfalttikunkun? No hyvä alusta. Riihudon Mika oli tehnyt kyllä loistavaa työtä ton auton kanssa. Ja viimeiset muutokset, mitä tehtiin vielä kilpailun aikana, niin meni kyllä ihan nappiin. Että koko ajan helpottu ajaminen ja tuntui koko ajan helpommalta. Ja sitten onnistuneet lähdöt, että onnistui sitten tiukimmassa paikassa siinä aamiallisessa lähtö todella hyvin. Se oli se salaisuus. Kuinka paljon asfalttikunkun voitto merkitsee sinulle? Kyllä se merkitsee todella paljon. Että kyllä se on Suomen suurin jokkiskilpailu ja varmaan se yksi himoutuimmista voitoista, niin kyllähän se on iso merkitys. No kyllä tietysti harrastuksena on enemmän, mutta aina kun kypärä pannaan päähän, niin aina voitosta lähdetään ajamaan ja kyllä halu menestyä aina joka kerta. Tahallaan ei ole hävitty kertaakaan. Kerro vähän, miten jokkis voi tällä hetkellä Suomessa? Jokkis on haasteellisessa murrosvaiheessa, että meidän kulurakenne on noussut niin valtavasti joka puolella, niin osien hinnat kuin kaikkien tavarahinta ja autohinta polkee paikallaan, niin koko ajan ero kasvaa siihen, missä se pitäisi olla. Ja nyt olisi niin kuin jonkun kohta tehtävä jotakin, että näin ei voi kuitenkaan jatkua. Että tarjousmääristä ja muista näkee, että ihan sama miten auto menee huonoon kuntoon ja muuta, niin tarjousmäärät on valtavia. Että autohinta on niin kuin pienessä ja isosti tällä. Mikä on nyt sulla seuraavana tavoitteena? Miten kausi jatkuu tästä? Kausi jatkuu seuraavan kerran varmaan todennäköisesti henkilökohtaisessa SM-kilpailussa Kolaarissa heinäkuun ensimmäinen viikonloppu. Ja sinne ruvetaan nyt sitten autoa työstämään ja valmistautumaan siihen kilpailuun. Sulla on jo henkilökohtaista Suomen mestaruutta vielä, niin millä eväin se otetaan? No hyvällä valmistautumisella ja koitetaan kerätä käydä vähän testaamassa enemmän kuin muina vuosina. Siitä se on lähettävä, mutta siellä on vastus todella kova ja se vaan SM-kilpailussa tahtoo olla samat kaverit aina ketkä niinku sitä Suomen mestaruutta juhlii, mutta koitetaan nyt laittaa kaikki panokset siihen, että mestari ainakin vaihtuu tänä vuonna. Jo liiga on sitten siellä sokerina pohjalla, että elokuun lopussa lähdetään kokemaille sitten konnekuljetustiiminä taistelemaan kyllä Suomen mestaruudesta tosissaan, että itsellä on kova luotto kyllä meidän joukkueeseen ja meidän osaamiseen ja tämänvuotinen porukka tuntuu todella hyvältä tällä hetkellä. Olen ihan varma, että ainakin mestaruustaistelussa ollaan mukaan.